Moikka ja tervetuloa takaisin Lego Cityn pariin. Vaikkei vielä joulu olekaan, oli Lego Cityn avattu joulukatu. Jouluun oli vielä kuukausi, mutta kaikki valmistautuivat jo siihen. Joulukadulle oli pystytetty kojuja. Myytävänä oli kaikkea jouluun liittyvää. Olipa siellä esittelyssä hevosia ja possujakin. Paikalle oli kertynyt runsaasti väkeä. Lumisade lisäsi vain jouluista tunnelmaa, mutta joillekin se tiesi tietysti lisää hommia. Työmiehet nimittäin ahersivat lumen parissa. He yrittivät pitää kaikin voimin jääkentän avoinna, mutta lumisade oli sen verran sankka, että he joutuivat ottaa traktorin avuksi. Työmies Eino ajeli traktoria. Eino, ei tuo taida auttaa, lunta tulee koko ajan lisää. Pitäisiköhän minunkin tarttua tuohon lumitykkiin, ehkä siitä olisi apua. Maria tarttui lumikoneeseen, mutta sai pian huomata, että ei se toiminut. Ei tuosta ole mitään hyötyä. Hei, huomaatteko, lumisade lakkasi. Ihan hyvä, sillä farmarin possut eivät pitäneet niin kovasta lumisateesta. Hei lapset, tulkaa katsomaan possuja. Nämä ovat suoraan Legolan farmilta. Täällä takanani on pikkuinen Nöhkö. Niin, Nöhkö oli siis possun nimi. Tässä kotikärryssä on sitten Putte. Pautsi, en ole ikinä nähnyt possua näin läheltä. No, nyt näet sitten. Vähän matkan päässä. Sirpa opettaja oli nähnyt postimies Niken. Hei Nikke, onkos kiireitä? Onhan tässä vähän, pidän vähän taukoa. Samaan aikaan lelukojulla. Jani näytti isälleen toivomiaan leluja. Sinun pitää tehdä toivellista joulupukille. Nikke huomasi, että postilaatikosta pursui kirjeitä. Oho, onkos näitä näin paljon? Joulukadulle saapui koko ajan lisää väkeä, sillä juna kulki ihan vierestä. Kahvilassa pojat ihastelivat herkkuja. Mailis esitteli uusimpia piparimakuja. Tulkaa vaan ottamaan maistiaisia. Kuorolaulajat Sakari ja Sella lauleskelivat joululauluja. Autokaupan myyjä Olivia oli tullut vauvansa kanssa kukkaostoksille. Löytyyköhän joulutähtiä? Kaikki vaikutti rauhalliselta ja lapsetkin kuuntelivat laulajia. Sakari ja Sella lauloivat kauneimpia joululauluja. Joulukadulle tuli koko ajan uutta väkeä, mutta tässä vaunussa oli vähän epäilyttävämpää väkeä. Siellä nimittäin oli rosvoja. Joulukatua olivat tulossa ihastelemaan Tapsa, Anton ja Felix. He tulivat aivan toisesta kaupungista, Palikkalasta. No kaverit, mennäänkös katsastamaan tilanne? Ilman muuta. Voi, rikkoisivatkohan rosvot nyt joulukadun rauhan? Rosvot päättivät seurata aluksi tilannetta vähän joulukadun rauhan. Rosvot päättivät seurata aluksi tilannetta vähän sivummalta. Onkohan tuolla mitään? Felix, varo, täällä on. Piti vaan sanoa, että täällä on niin liukasta. Varoitus taisi tulla liian myöhään. Miljardööri Carl von Legolakin oli tullut paikalle. Eivät näytä rikkailta. Von Legola tarkoitti tietysti rosvoja. Rosvot päättivät mennä joulukadulle katselemaan, onko mitään ryöstettävää. Näidenkö takia me tänne tultiin? Tulkaa perässä. Ei täälläkään ole mitään. Seuraavaksi rosvot saapuivat Luikin kojun kohdalle. Terve vaan, minulla on täällä kaikenlaisia glögejä. Maistuisiko? Näitä saa ilmatteeksi maistaa. On viinimarjaa ja mustikkaa, kaikkea. Seuraavaksi Mailiksen kahvilalla. Maistakaas tästä hyviä pipareita. Ei täällä ole mitään varastettavaa, kaikki on ilmaista. Sitä paitsi ajattelin, että täällä on koruja. Kyllä minulle kelpaisivat nuo piparit. Mutta silloin rosvojen juttelun keskeyttää jokin. Jotain oli tulossa joulukadulle, mutta mitä se oli? Se selviäisi seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas. Heippa!